nyt tehdään niinku vastoin kaikkea, mitä oppikirjoissa on kerrottu. Ei saisi mennä lähelle merta. Ei saisi olla, jos hirveästi tuulee. Kyllä tää vähän tuulee, mun hiuksetkin sen näkee. Me ollaan meren lähettyvillä. Tässä on nyt niinku... Mua jännittää nyt vielä enemmän kuin tuolla puistossa, missä oli turvallista. Ei puhaltanut eikä mitään. Ei nyt vaan mällätä tätä. Miksi me edes tultiin tähän näin? Oi, oi! Mustanaamio nelonen! Wow. On kyllä hienon näköistä muru. Siellä me ollaan! Joo. Tää on niinku yksi unelma. Noniin, sit katsellaan vähän maisemia.